Tässä Lego-setissä on toimintoja, joista ei juuri puhuta. Arvostellaan ja tutkitaan isoin Pokemon Smart Play-setti, 751 osaa, 2 Smart Bricksia, 4 Smart Tagia. Kyseessä on setti 72167, Charizard vastaan Jolteon, ultimaattinen taistelu. Aloitetaan näiden Pokemonien ulkonäöstä. Charizard näyttää todella hyvin omalta iteltään ja se on liikuteltava lähes joka kohdasta. Muotoilu on tässä kokoluokassa lähes täydellinen. Hieno liekki hännässä ja kankaiset siivet on tyylikäs ratkaisu. Legon kangasosat on aina ilo nähdä. Miinuksena hännässä ja niskassa olevat isot taitokset, jotka jättää joissakin asennoissa aika isot kolot. Mutta kokonaisuutena Charizard on todella onnistunut. Jolteonin muotoilu on ihan hyvä, jalat liikkuu hyvin ja sen saa erilaisiin asentoihin. Esimerkiksi tässä makoilevana se näyttää aika söpöltä. Liikuteltava pää, esimerkiksi Ball Joint-ratkaisulla, olisi kuitenkin tuonut paljon lisää liikettä. Myös taaksepäin kääntyvät korvat olisi tuoneet Jolteonin samanlaista eloa kuin Charizardissa. Sivujen nupit häiritsee silmää hieman ja myös takaosa olisi pitänyt peittää paremmin. Charizardin selässä on samanlainen kuvio, mutta siinä se ei häiritse samalla tavalla. Kaiken kaikkiaan Jolteon on kuitenkin aika hyvä. Sivurakennelma ei ole mikään erityisen hieno, mutta isoja koristelurakennelmaa olisi hankala toimia näiden isompien Pokemonien kanssa. Tää kuitenkin toimii, ja siinä on myös vähän koristelua. Smart Brickit on nyt ladattu, joten ravistamalla herätetään ne ja asetetaan Pokemonien sisään. Rauhallisesti liikuttaessa Charizardista kuuluu hidasta siipien ääntelyä. Mitä nopeammin liikutat, sitä nopeammaksi ääni muuttuu. Kun Charizard laitetaan mahalleen tai kyljelleen, kuuluu nukkumisen ääniä. Ja nyt herätys. Ravistamisen pituudella voi määrittää, kuinka voimakkaan iskun Charizard tekee. Jos ravistat liian pitkään, Charizard pökertyy muutamaksi sekunniksi. Charizardilla Smart Brick myös piiloutuu paremmin, Jolteonilla se jää aika huonosti kaulaa näkyviin. Nopeasti liikuttaessa kuuluu köpöttäviä ja syöksyviä ääniä. Mitä pidempään ravistat, sitä isomman iskun Jolteon tekee. Ja liian pitkästä ravistuksesta myös Jolteon pökertyy hetkeksi. Kyljelleen asettaessa kuuluu nukkumisääniä. Kun Pokemonit asetetaan vierekkäin, ne alkaa keskustella keskenään. Ja kun molempia ravistetaan samaan aikaan, alkaa musiikki. Taistelu voi alkaa. Kun hyökkäät toista Pokemonia kohti, saat aikaan iskuääniä. Osumat näkyy Smart Brickin värin muuttumisena isku kerrallaan. Taistelun aikana pystyt myös hiilaamaan Pokemoniasi ja jatkamaan taistelua. Ravistamalla pystyy tekemään kaikkein isoimmat iskut. Niiden lataamisessa menee myös pidempään. Jolteon voitti tässä suorassa taistelussa, mikä on Pokemonien maailmassa ihan oikein. Lego on rakentanut Pokemonit realistisesti niiden omien voimien mukaan, mutta sä voit myös treenata sun Pokemoneja vahvemmiksi tällä harjoitusareenalla. Musiikki alkaa ja merkkejä iskemällä kuuluu iskuääniä. Treenaamalla Pokemonista tulee vahvempi, taisteluista tasaväkisempiä. Lego on onnistunut ihan hyvin näissä Smart Play Pokemon-seteissä. Smart Brickin äänimaailma sopii myös mun mielestä Pokemonihin paremmin kuin Star Wars-setteihin. Pokemonissa on hauska ja oman näköinen muotoilutyyli. Smart Brickin paikka ei ole pilannut muotoilua ja siksi nämä toimiikin myös täysin tavallisina setteinä.
Charizardin pitäisi olla vähän isompi, ja muutamilla rakennustekniikoilla tästä setistä olisi tullut parempi. Smart Brickin äänimaailmaa pitäisi kehittää, ja toivoisin sen reagoiva entistäkin herkemmin liikkeeseen. Smart Play-sovelluksen kautta pystyt rekisteröimään Smart Brickit, säätämään niiden toimintoja sekä asentamaan ohjelmistopäivityksiä. Mut hei, kaiken kaikkiaan tästä setistä löytyy Pokemon-fiilistä. Tilaa Harkkolan kanava, niin nähdään ensi videossa, ja kurkkaa myös noin 2 siistiä videoa.